Ivar Vihanto, puoliväli eräsarjan kolmas vääntö tänään täällä Hiukassa. Aurinko näyttää molottavan tälläkin kertaa. Minkälaista peliä povaatilla? No todennäköisesti aika samannäköistä kuin nämä on ollut nämä kaksi edellistä. Et, aika tiukkaa vääntöä ja sisäpelissä tuskin mitään juoksujuhlaa nähdään, mutta kyllä mä uskon, että meillä sisäpeli taas jatkaa paranemistaan. Niin, perataan vähän noita edellisiä kamppailuja sen verran, että missä asioissa koit, että Jymy tuonne Mehtimäelle eritoten paranti ja sitten sitä myötä voittoon nousi tuossa toisessa matissa? No, kyllä me löydettiin nyt ne paikat, mistä me lyödään juoksuja, ja sitten myös onnistuttiin niissä lyönneissä. Ja sitten ei annettu kaverin lyö läpi, niin siinä oikeastaan ne kaksi tärkeintä. No miltä se on nyt taas tuntunut vuoden tauon jälkeen pelata näitä pudotuspelejä ja kovia yhden juoksun pelejä, missä tietyllä tavalla varmaan jännitysmomentti on hieman erilainen kuin runkosarjamatsissa? No on näitä syksyn pelejä, on aina tosi mukava pelata, ja toki meidän sisäpeli nyt on semmoista, että se on ihan läpi kesän, se on sitä yhden juoksun peliä monesti, mutta niin ei se mitään uutta tässä ole. Mutta siis on tosi mukava, ja on tosi mukava myös, että ei ole ihan tuskaisen kuuma. No hei, ketäs mitä näin, kun tuossa illalla matsi Mariestadionilla pelataan, niin ketäs siellä yleisön kannattaa seurata? Kyllähän me seurataan Helmeri Purmonen aivan hirveässä juoksussa tänne. Seurataan sitten, minkälaisia terveisiä yleisölle? Pitäisikö tänään jo ääne avautua? Tänään ehdottomasti runsain joukoin paikalle ja äänihuulet auki oikein kovasti. No niin, tsemppiä Ivari illan matsi. Kiitos.